No niin, moi vaan kaikki. Se on Tervaleipä Ykako täällä, joo. Se meni silleen niin hyvin, että mä olin tossa YouTube Minecraft-maailmassa, mitä mä pelaan niinku YouTubessani. Mä olin tuolla Netherissä ja sit sellainen mukava asia nimeltä Ghast teki tehtävänsä. Mä menetin mun kaikki kamat. Ja mulla meni muti siihen maahan. Sit mä olin etsimässä mun tuntia niinku jotain hyvää maata. Mut sit mä löysin yhden. Sitten mä löysin yhden sellaisen maan, mitä mä voisin niinku oikeesti jatkaa. Tai silleen niinku... Toi Overworld on ihan OP. Okei, tässä nyt pitää vielä odotella hetken, mutta... Mä oon tehnyt basin ja vähän sen hakkailu kiveen niin kuin alussa. Ja mä spawnasin junglebiomen viereen. Sit siinä oli aavikko. Sit siellä oli jossain vähän kauempaan tota savannibiomea. Sit siellä oli vuoristobiomea. Ja sitten vielä sitä tummametsäbiomea ja normimetsäbiomea. Ette ehkä usko, mutta mä voiko koalia hakata puupiaksella? Ihan sama. Katsokaa tonne. Normipuubioma. Svampioma. Ei svampu. Viidakko. Sitten tuolla on toi. Ja sitten tuolla on vuoristo. Ja tässä on vielä normi biome, mikä onkaan. Ja sitten tuossa mulla on tuolla. Kato, pandoja, nekin on ihan sopoja. No, ihan ensimmäiseksi. Missä mun koti on? Asin. Itse kun tää on niin vammaista. Täällä jungle. Tähän ei oo koti. Mut ihan... Ai, täällä tulee yökin. Ei. Voiko tikkuja tehdä? Ei. Saanko kyseenalaistaa? Mulla on palmulautoja ja sitten mulla on tammilautoja. Ja mä voin tehdä siltä tikkuja. It doesn't work like that. Okei, ihan saman mä laitan tän tänne noin boom boom. Nyt mä käyn nukkuun. Nyt mä teen muutaman torchin vielä tästä. No. Nivel kun pääsen alas ilman, että otan damageen. Oho, oikeesti. Pääsinkin. Itse kun täällä ei löydä yhtään mitään. Oi täällä. Nyt mä voin hakata näitä. Et mä saan lisää torcheja ja sit mä saan lisää... Kaali tänne uuniin. Jaiks. Katsotaan jos... Löytyy se rautaa tässä.
Tai jos olisi oikein kova tuuri, niin tässä voisi löytää vielä noita timantteja. No niin, siitä tulee kaali. Se on hyvä. Ja rautaa. Ei huono, ei huono. Joo, jättäkää tällä videolla tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette sitä ole vielä tehnyt. Ja kommentoikaa, jos te haluatte, että mä pelaan jotain toista peliä. Kuten mä mun tietokoneelle on lataamassa Battlefront, eiku Star Wars Battlefront 2, niin ehkä sitä voisin jossain vaiheessa pelaa. Niin. Laittakaa kommentteihin, jos haluatte, että mä pelaan sitä teille. Hakkaan sen verran, että mun pikki menee rikki, niin sen jälkeen mä voin vähän hakkaa puuta, niin mä saan kaikkea hauskaa sitten. Ja vielä lisää kuoli. Ei tää mitenkään ihmeellistä, mutta aika kovaa. Tätä tulee yhtäkkiä tosi paljon. Kun mä pelasin ennen kuin oli mulle YouTube-channeli jo silloin. Ihan sama, niin mulla oli yksi. Silloin kun mä aloitin minen pelaamisen, niin en mä osaa tehdä. Niin mulla oli yksi maailma, missä mä en saanut kuoliin niinku yhtään melkein. Mä sain silleen muutamaa furnaseen, mut sitten en mä saanut silleen niinku hirveästi kuitenkaan. Täällä sit yhtä tulee tosi paljon. Ruskea lampus. Yksi asia, minkä mä huomasin, että laddereista on hitaampaa hakata esim. Puuta kuin normaalisti. Vähän niin kuin vedessä. Tai varmaan yhtä hidasta kuin vedessä. Sitten näistä lopuista 4 torchia. Pidu. Ammatan damage. Ja sitten mulla ei ole tarpeeksi ruokaa. Hehe. Miten näistä lankkuja? Mustalammaisen. No pandat on oikeesti tosi sepäin. Mä teen vaikka noista tikkui. Okei, ja sitten mä laitan ton.
enemmän ja sitten mä teen vierlaistikkuja. Sitten teen pikin. Sitten mä teen vielä varmaan miekan. Kyllä. Ei. Itse. Nyt mä voisin itse asiassa tehdä chestin vielä tästä. Noin. Laitan sitä tohon. Laitan sinne tätä. Kaikkea tällaista roskaa. Mitä mä en ehkä nyt heti tarvitse. Mä venaan vielä, että noi pihvit tulee tuolta uunista. Sitten mä lähden maanaalle paremmalla pikin vielä. No. Itse asiassa en mä tarvi varmaan näitä puupikkeitä. No siis tämän voisin... Sitten mä droppasin. Tämän voisi vielä pitää. Jeps! Mä otin 2 kertaa tämän. Aijaa. No niin, mä menen mainaamaan. Jos mä nyt en, niin löydän sen maan. Tässä. Hups. Down we go. Itse kun mulla ei ole vielä soveli. Mikä tässä on? No tossa on koala. Mä en oo tehnyt tätä paljon. Joo, tosissaan se. Mä pihan tätä. Ja sitten mun pitää vielä... Die! Ihan oikeesti. Pääsen mä nyt mainaamaan. Ja sitten tulee vielä lisää. Mainataan sitten. Hauskaa graveliä, mihin, mitä mä en tarvi yhtään mihinkään. Miksi? Miksi se on lisää graveliä? Liikaa graveliä. Mä tarvin oikeastaan... Oh. Joo, mä tarvin tuon tää lapioon, että mä voin hakata kaikkein jakaa täältä pois. Mitä mun äänelle tapahtuu?
kultaa. Jos olisi omenan, niin mä tekisin kulta-omenan. Enästä muuta. Jos netheriin voisin tehdä noi bootsit kullasta. Joo, niin mä teen. Mä teenkin kultasta kengät. Ja sitten mä voin mennä nyt heräsi ilman, että mun pitää pelata koko ajan, että sitten tulee piikille. Piikille nyt on ärsyttävää. Kun jos ei oo kultaa, niin sitten ne vaan koko ajan hyökkää. Ja sitten mä vielä mainosin mun torch. Mä veikkaan, että me aletaan olla aika lähellä pohjaa. Juu, me ollaan aika lähellä pohjaa. Because of redstone. Tätä mä en tarvi mihinkään, koska mä en oo mikään redstone builder. En osaa rakentaa redstone-juttuja. Ehkä pitää joskus katsoa joku tutoriali tai jotain. No niin, nyt mä rupean kaivaa tällä. Mä otan tästä. Lihapihvin. Että jos oli rautaakin. Tai jos mä voin tehdä vähän rautakamoja itselleni. Rauta, vaikka panssari. Se on varmaan chestplaten tähtiä. No niin, matka jatkuu. Kuoli. Se kelpaa aina. Paitsi silloin, kun koko invi on täynnä sitä. Redstone. Siellä ylhäällä. Okei. Rikkoontuukohan mun pikkikohta. Tätä rikkoutuu. Näkeekö puhelimella, että on durabilityn mistään? Tyhmä laava. Ottakaa kommentteihin kaikki, jotka olette pelannut Pocket Edition Minecraftia. Ne pystyykö näkemään pikin durability. Ihan oikeasti. Puhelimella. Uppiju. Ja siinä on laavaa, niin mä hakkaan sitten mähkä.
mä olisin lähtenyt tästä hakkaa tämmöinen suuntaan. Hakkaan niin kauan, kun mun tää rautahakku kestää ja sitten mä en ylös tekee jotain kamaa ja sitten mä lopetan video. Nää ekat jaksot ei koskaan ole niin kuin mitään hyviä. On se hajos. Ja siinä olisi ollut kuolleet. Up we go. Siis kuinka lähellä toi on niin kuin 8. leveliä toi. Niin kuin en mä tiedä, varmaan yksi EXP pointti, niin mä saisin 8 level. Mä mainan sit vähän off-camis ja joo, ja tietenkin täällä on just yö. Ja creepereitä ja kaikkea hauskaa. Ja mä menin vielä kyykkyyn, kun mun pitää huskia vielä mennä pakoon. Kuinka kaukaa toi niinku oikeesti näki mua? Outo. Noniin. Okei, mä voisin lopetella tämän ekan jakson tästä. Se olis sitten taas seuraavaan videoon. Moikka vaan kaikki. Se oli Tervaleipä täällä.